terassilla on tota tuo pieni vesiaihe ja kesäkukki. Tässä on, mutta mä en ole löytänyt niinku noita kiviä vielä mistään. Mä tarvisin niinku noita, ne on siellä tummaharmaita. Mä en noista valkoisista oikein dikkaa, niin mä tarvisin niitä vähän lisää tuohon. Tässä on tota... Tässä on suklaa Kosmos, joka talvehti kellarissa. Näköjään se pitäisi ottaa sieltä tosi aikaisin, että se olisi kukassa niin kuin tähän kohtaan. Että täällä ei näy vielä niin kuin mitään kukkanuppujakaan. Että kyllä se niin kuin talvehtii, mutta täytyisi vaan ottaa se sieltä tosi aikoinaan. Johonkin vaikka saunan tuvalla. Sitten tuossa on tuo koristepataatti, tuo tumma. Näkyy kukkivan. Tämän koristeharvo oikeasti noissa lehdissä on enempikin. Ja sitten siinä on samassa ruukussa toi harsotyräkki. Poutapilveksi sanotaan, joku euforbia tää oli. Mutta harsotyräkki. Ja sitten ostin ton hopeaputouksen tuohon ruukkuun ja yhden heukeeran. Ja sitten tässä on toi kaura, tää valkoinen, elikkä tää oli siis siro kesäkynttilä. Ja tota, täällä on joku jotakkikin. Tää mä kokeilen talvettaa tän kellarissa, tää vois mennä. Jostain luin, että vois mennä ulkonakin jossain hyvällä paikalla maahan istutettuna, mutta kokeilen talvettaa sen keltsissä. Tässä kohtaa käytiin Rönnvikin viinitilalla vähän katsomassa ja syömässä. Oli ihan mielettömän hyvää rosmarinimajoneesia ja tietysti juotavaa piti mukaan ostaa vähän ja muuta. No tässä on sitten, mä tilasin puutarhurin majasta tommosen puutarhurin esiliinan, tai tommosen essun taskukon. Ja tota, nähtäväks nyt jääkäytäks mä sitten tuossa puutarhahommissa vai kukkasidonta hommissa, mutta tää on varmaan aika pitkätsä. Se on sen verran leveetä tuo tasku, että sinne mahtuu tuo puhelin. Mulla on aika iso tuo puhelin, niin mahtuu hyvin. Joo, no sitten mä tilasin sieltä puutarhurin majasta myös tämmöset säilytyslaatikot tuohon olkkarin pöydälle, kun tuolla rokkikissalla on se epilepsia ja silloin noita lääkejuttuja ja tabletin halkaisusysteemejä ja herkkujuttuja, millä pitää palkita lääkkeen annon jälkeen, niin tuossa on aika kasa kamaa tuossa olkkarin pöydällä aina ja tota, nää oli aika kivan näköiset nämä säilytyslaatikot, niin tota, tollaset sitten siihen tilailin. Siellä puutarhurin majassa on kaikkea muutakin ihanaa, muun muassa niitä käsin tehtyjä seinäkoukkuja, niin kuin naulakkokoukkuja, missä on kaikkia eläinfiguureja. Ne on todella hienoja. Kandee käydä tekkaamassa verkkokaupassa niillä. Tää musta kirjakotelo on kans tosi kaunis. Kukkapenkissä alliumit, nää on niitä tähtilaukkoja, nää tästä aukeilee pikkuhiljaa ja
Pionit. Ihanat pionit. Tässä olisi vielä tämmösiä heiniä, mitkä pitäisi istuttaa. Pari. Viiniköynnöstä pitäisi vähän leikata. Ja. Amaranttukset pitäisi harventaa. Täällä on nää, mikä sinimarja kuusamo. Niin näissä on joku, en tiedä onko joku hiton mäntypistiäinen vai mikä joku toukka tässä on. Ja näköjään täällä on sitten toi, onkohan toi nyt sitten liljakukko, en ole varma. Mut joku toukka täällä on. Niin täytyisi tuoda tästä leikkeelle nämä huonot osat pois. Mutta ekan kerran nämä tekee tota marjoja nyt. Niin, missäkään mä niitä nyt näin sitten. Jossain mä näin niitä raakileita, kyllä. No tuollakin on esimerkiksi. Ja sitten täällä oli yksi kypsä ja mä aion kerätä ennen lintuja. No ei tää mikään kypsä oo edes. Sellainen pieni viritelmä. Mulla on täällä jotain tulossa, että saa pääsee ehkä maistamaan ensimmäisen kerran. Näihin ei ole aikaisemmin tullut. Sitten näihin täytyisi nämä alustat laittaa kondikseen uudestaan, mutta tässä on ollut kukkapenkki aikaisemmin, niin tää puskee kaikkea. Varjolilja, ihana varjolilja. Kaunis ihana varjolilja. Risto tietää, ettei niitten yli saa mielellään ojella. Ja näinhän nyt puskee milloin mistäkin. No sit kävästiin vielä Voipaalassa katsomassa vähän tiluksia. Siellä oli vaan tosi kuuma päivä, että ei oikein kauheasti jaksanut siellä kierrellä eikä jaksanut Linnanvuorellekaan lähteä. Siihen oli niin todella kuuma. Käydään tuolla ensin, tuolla jotain juttuja. Tässä on kato noita... Uhrikirja, haluatko laittaa se rahaa? Vai kerää? Niin.